Päivää Paraguaysta taas. Se on taas tälleen aamun kauniina meikäläinen. Kello on 7 ja on vähän pilvistä. Tänään pitäisi sataa vettä, mut noi sääennusteet ei kyllä tässä maassa pidä ollenkaan paikkaansa, kun nämä sateet on niin paikallisia, niin voi olla, että sataa ja voi olla, että ei sada ja sit voi olla, että tässä sataa, mutta sit tos kilometrin päässä ei. Näiden kanssa pitää vaan elää. Mutta sää on siis lämpenemässä ihan selkeästi ja se on kyllä kiva juttu. Tosin tälleen aamulla totesin, että parempi laittaa farkkutakki vielä päälle. Ja päivän teema olisi nyt sitten tänään kertoa, että mitenkä me tänne päädyttiin, missä me nyt ollaan. Ja siis tämähän meni niin, että me asuttiin ensin 3 kuukautta Kaakuassussa. Se on maalaiskaupunki tuossa aika lailla täsmälleen keskellä Asuncionia ja Ciudad del Esteä. Ja siinä sitten oltiin vuokrattu vierastalo yhdeltä saksalaiselta pariskunnalta. Ja sitten kun se loppui, niin sitten me muutettiin siitä Villetaan, joka on Paraguayn virallinen teollisuuskaupunki. Ihan kiva paikka sinänsä, me oltiin siellä maaseudulla. Ja sieltä sitten mentiin Asuncioniin. Kävi nimittäin niin, että sekä Kaakuassussa että Vietassa me oltiin vain saksankielisten ihmisten kanssa tekemisissä, niin eihän me mitään espanjaa opittu. Ja sitten Asuncionista vuokrattiin huone yhdeltä paragualaiselta naiselta ja mentiin kielikurssille ihan vanhanaikaisesti. Joka päivä meillä oli muistaakseni 3 vai 4 tuntia espanjaa, kielikoulu Hispanassa, jota voin kyllä suositella. Opettaja Iiris opettaa teidät puhumaan. Sen jälkeen oltiin vielä kuukausi toisessa koulussa, jossa niinku enemmän on ote semmoiseen vähän niinku akateemisempaan meininkiin. Ja sieltä sitten lopetettiin se ja muutettiin Kaakupeehen. Siellä meillä oli puoleksi vuodeksi vuokrattu talo, siis semmoisesta talokompleksista meillä oli vuokrattu asunto, missä oli olohuone, makuuhuone, keittiö. Ja se oli ihan kiva kyllä, mutta se oli risteyksessä aika lailla kaupungin keskustassa ja sitten siinä lähellä oli vielä sairaala. Eli siinä oli ihan hirveä liikenteen melu koko ajan. Ja yhtenä iltana käytiin sitten vähän ajelemassa. Ja tuolla on semmonen tie, mitä me sanotaan, tai mä sanon sitä maisematieksi. Eli se menee vähän niin kuin Kukkulan viertä se tie. Ja sitten siitä näkee alas Ypäkarajärvelle. Ja just silloin aurinko laski. Ja se järvi siis loisti aivan kultaisena tyynenä siellä alhaalla. Ja me oltiin ihan, että tänne pitää päästä. Ja päätettiin, että ruvetaan nyt katselemaan vähän niin kuin asuntoa, omaa taloa tai sitten tonttia. Mentiin sitten varmaan ihan heti seuraavana päivänä saksalaisen kiinteistövälittäjän Sebastianin pakeille avaussanoilla. Me tässä nyt pikkuhiljaa aletaan etsiä omaa paikkaa. Ja 2 viikkoa myöhemmin allekirjoitettiinkin sitten paperit. Ja sen Sebastianin kanssa kävi silleen, että se oli varmaan päättänyt, että mä myyn noille ton yhden talon tosta. Siinä oli semmonen vanhempi setä myi taloa. Ja siinä talossa oli 3000 neliön puutarha kautta piha. Ja siellä kasvoi kaikki mahdolliset hedelmäpuut, mitä vaan voi ajatella. Ja pähkinäpuitakin siellä oli. Ja ananaksia ja vaikka mitä. Hei, älkääs nyt ryllyttäkö siinä. Hei, noni, Tanja, eteenpäin. Mennään. Ja talo oli suht hyväkuntoinen, remonttiin se vähän kaipas, mutta sen pohjapiirustus oli niin mahdoton, että vaikka mä kääntelin sitä päässä, niin mitenkä, niin mä en vaan saanut sitä toimimaan. Ja
Käytiin sitä sitten katsomassa vielä toisenkin kerran, koska silloin ekalla kerralla oli sateista, niin me ajateltiin, että okei, että jos se auringonpaisteessa olisi jotenkin parempi. No eihän se ollut. Sitten Sebastian näytti meille pari tonttia. Sattui olemaan tosi kylmät ilmat silloin. Toisen tontin kohdalla siis kävi semmoinen viiltävä tuuli. Kauheen kylmä, mä ajattelin, että tänne en kyllä tuu. Ja toinen tontti oli aika perus, mutta siellä mun mies melkein astui korallikäärmeen päälle, joka oli kyllä ihan hienovärinen käärme, ei siinä mitään. Se oli silleen punavalko-musta raidallinen. Mäkin katoin ensin, että mikä pyö tossa on. Ja sitten Sebastian sanoi, että no hänellä on yksi tontti vielä, minkä hän voisi teille näyttää, että käydään kattoo vielä se. Ja mä ajattelin, että no käydään nyt sit. Ja tultiin tänne. Tässä on siis 4 hehtaaria maata, mikä on meille ihan liikaa. Ja tehtiin kierros tuolla mettässä rymyttiin. Ja siellä kun mä kävelin, niin mä ajattelin, että tänne mä voisin jäädä. Ja sanoin mun miehelle, että tee mitä haluat, mutta mä ostan tän. Ja päätettiin sitten, että ostetaan se 4 hehtaaria. Ja sitten tehdään niin kuin monet täällä tekee, että ne sitten pilkkoo sitä omaa tonttiansa palasiin ja hoitaa sen kaiken lainhuudatusasian sun muun. Siinä on pientä vääntämistä ja saattaa kestää kauan. Ja parakualaisittain se on aika kallista, mutta mä ajattelin, että otetaan nyt se investointina. Ja meillä on se hommeli tässä työn alla. Eli nyt ne meidän lainhuutoasiat on tuolla virastoissa vetämässä. Odotetaan, että saadaan ne niin sanotusti titulot. Ja sitten kun ne on, niin sitten me voidaan myydä noita tontin palasia. Et meillä on tässä niinku 6 tonttia, mitä me sitten myydään. Ja tässä yhteydessä voisin kertoa vielä senkin, että millä rahalla. Meillä on tietysti on säästöjä ja sijoituksia, mikä ylipäätänsä on mahdollistanut sen, että ollaan voitu tulla tänne. Ja sitten mulla oli jo sinkkuaikoina Lauttasaaressa Helsingissä yksiö, 30,5 neliötä. Se oli tyydyttävä kuntoinen, mutta siinä oli merinäköala. Se oli niinku sinne kantakaupunkiin päin, että kun katsoi ikkunasta, niin näki Länsisataman ja merta. Ja mulla oli se sitten vuokralla monet vuodet, mutta siinä vuokralaiset aina vaihtui. Ja sitten kävi silleen, että tuli tieto, että siinä taloyhtiössä tehtiin kaikkiin kylpyhuoneisiin kosteuskartoitusmittaus. Ja mun kylpyhuoneesta oli löytynyt kohonneita arvoja. Aha, kissa tuli tohon. Mikä ei ollut sinänsä mikään ihme, kun se oli alkuperäisissä laatotuksissa ja muissa. Ja no sitten mä soitin isännöitsijälle ja sanoin sille, että olen tulossa, tämä oli siis kesäkuun alussa, mä sanoin isännöitsijälle, että mä oon tulossa elokuussa Suomeen, että voisiko hän hoitaa sitä kylpyhuoneasiaa silleen, että sit kun mä olen Suomessa, niin sitten vaan mä valitsen niitä laattoja ja materiaaleja ja muuta ja niin kuin voidaan lähteä asiassa eteenpäin. Ja hän mun mielestä oli vähän sitä mieltä, että kyllähän tää käy. No mä tulin elokuussa Suomeen, niin äijä ei ollut pannut tikkua ristiin. Ja mä ajattelin, että tää peli ei kyllä vetele. Ja päätin sitten, että laitan sen koko asunnon myyntiin. Ja näin myöskin tein. Ja se meni aika nopeasti kaupaksi. Ja sain siitä mielestäni ihan kivasti rahaakin. Ja niillä rahoilla ollaan siis ostettu täällä Paraguayssa 4 hehtaaria maata. Ollaan rakennettu talo, mikä ei ole Paraguayn ulkomaalaisten mittakaavalla mikään hirveän iso. Meillä on siis 75 neliöä on sisätilaa ja sitten meillä on 34 terassi. Ja siitä rahasta niin kuin pienellä määrällä on sitten
rakennutettu kasvihuone, semmoista vajahommelia. Älä Tanja hyökin nyt siinä. Hei. Hei hei. Kurinpidollisia toimia pitää aina tehdä. Ja rakennettu kanakoppi. Ja nyt viimeisimpänä meillä on tässä työn alla pihan laittaminen. Eli meillä on eilen ja toissapäivänä ollut täällä traktori Kauhan kanssa tasaamassa meidän talon ympärystää. Kauhea homma. Ja nyt se on mustalla mullalla. Tänään ja huomenna siihen ruvetaan laittaa sitten noita sadetusputkia ja sitten kylvetään ruohoa ja sitten se onkin valmis. Vielä näytän. Silloin kun ekan kerran täällä käveltiin Sebastianin perässä, niin suurin piirtein tästä me mentiin. Ja vähän tuolla taaempana mä olin ajatellut, että tänne jään. Ja käveltiin ja tultiin jotakuinkin tohon, missä toi meidän tie menee nyt. Ja seistiin täällä näin ja katseltiin. Ja tää oli silloin pelkkää tuommoista peltoa. Ei ollut tätä tietäkään tässä. Tai siis periaatteessa oli, koska tässä oli aikaisemmin, sen näkee droonivideosta, tässä oli vanha metsätien pohja, mutta silloin se oli niin kasvanut umpeen, että sitä ei niinku oikeastaan näkynyt. Toi missä Tanja seisoo nytte, niin sitten se vanha tien pohja lähtee menemään tosta tonne noin. Se vähän erottuu tossa vielä ja sitten se tekee semmoisen kivan lenkuran. Ja tuolla on muuten meidän viidakkokissa Marksu siellä. Hän saapuu sieltä. Eipäs saavukaan. Nyt on kyllä niin vauhti päällä näillä meidän kavereilla. Mutta siis tää tie on ollut meille tosi hyvä. Tää on kestänyt traktorit ja kuorma-autot ja kontin tuomisen ja kaiken. Säästettiin siinä rahaa ja vaivaa. Tosin tässä keskellä kasvoi iso tai kohtuullisen iso palmu, tommonen piikkipalmu. Ja oli kauhea homma saada se siitä pois. Ja vielä näytän ton piikkipalmunkin. Eli nämä on tämmöisiä villipalmuja. Näiden ongelma on se, että jos tästä hakkaa pois, niin tulee 20 pientä palmua tilalle. Ja sitten nämä piikit. Nämä on siis aivan hengenvaaralliset. Olen niitä joskus saanut itteeni, olen astunut sen päälle tai jotain. Ei ollut kivaa. Mutta täällä on kivaa. Tää on oma paikka meillä ja nautin elämästäni Paraguayssa. Ja nyt eilen varsinkin, kun saatiin tää piha tasattua, niin on toivoa, että nyt voi ruveta kaikkia hedelmäpuita sun muita istuttamaan. Ja se on ihan mahtavaa se. Heippa!